Varhaiskasvattaja. Etsitkö uusia keinoja parantaa vuorovaikutusta sekä kielellistä kehitystä? Haluatko tehdä päiväkotiarjesta toimivampaa? Tutustu HLS Fondon koulutussarjaan varhaiskasvattajille. Tarjoamme 5 30 minuutin luentoa, jotka voit seurata joko videotallenteina tai live-koulutuksina etäyhteyden kautta. Saat käyttöösi runsaasti käytännön vinkkejä ja ideoita, valmiita kuvamateriaaleja tulostettavaksi sekä mahdollisuuden syventyä aiheisiin välitehtävien avulla. Kouluttajinamme toimivat kokeneet puheterapeutit, jotka jakavat osaamisensa kanssasi. Koulutus on jaettu 5 moduuliin, joissa käsitellään laajasti erilaisia kommunikoinnin ja kielen kehityksen aihealueita varhaiskasvatuksen näkökulmasta. Kiinnostuitko? Ota yhteyttä ja anna meidän tukea ammatillista kehitystäsi.